No niin, päivää. Tänään pitäisi siis näyttää sellainen kortti, tai no ei kortti, mutta taikatemppu kuin magneettiset kortit. Juu. No niin, otetaan täältä jotain kortteja. Otetaan toi vaikka tuohon. Noin. Pistetään tonne. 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 Ja sitten vaikka vielä tuohon. Noin. Nyt ruvetaan hinkkaa sitä tähän näin. Noin. Saadaan ne lentämään. Tai no ei nyt lentämään, mutta pysy kädessä kiinni. Haisee vähän oudolta. Aivan sama. Ihanaa pientä porinaa. Hoitaa tarkkaan, ei miltä. Tsempataan tää loppuun. Mitä? No niin. Se on morjes. Subatkaa jos tykkäät. Tai jos tykkäsitte. Ja jos tulee monta tykkäystä, niin teen näitä lisää. Se on morjes.